Eka. Et sä edes ollut eka. Eka eli en koskaan aikuistu. Haluuks keksin? Onko sillä mukaan väliä, jos on eka? No ei oo. Mut sanoinpahan vaan. Ja haluun keksin. Voi sua, eikö sä yletä tohon? Joo, en yletä. Rankkaa olla lyhyt. Joo, varmasti. Minkä pituinen sä oot? Onhan mä nyt jotain 4 kilometriä, mut no, mä oon vasta 10. Oon saman pituinen kuin sä, mut mä oon sua vuoden nuorempi. Ha. Kukaan ei kysynyt sulta. Et se liity tähän keskusteluun mitenkään. No, silti. Hei Emppu, milloin sulla tulee niitä Minecraft-videoita? Koska ne ois tosi kivoja. Koska tämmöstä paskaa ei jaksa kattoo. Kuten isäsi sanoisin, lapseni, olet idiootti. Ja mieluummin asuisin Lohjalla nyrkkiperseessä, kun kattoisin tätä paskaa. Hymynaamu. Onks noi sun oikeet kynnet? Ne on feikit. Ne on oikeet. Onks kasvattanut noi ite? Hyi, noiden alle tulee kauheasti bakteereita. Sun kynnet on niin pitkät. No shit. Говорят, что это так ногти выросли или ложь. Mun kynnet on aidot. Heippa. Vihdoin kotini on sisustettu. Mulla on toi. Okei, kiva. Mit sä saat tän? Voidaanko vaihtaa tää? Saaks on ton? Paljon tää maksoi? Mitä? Oot vaan häipyy. Voiks käydä kattoo mun kanavan? Tilaan sut, jos sä tilaat mut. Muista kommentoida ja tykätä. Ei pahalla. Mut sä oot ihan vitun ruma. What? Hei. Ei pahalla. Mut sun ääni on vähän niinku outo. No, toi ei ollut kauhean reilusti sanottu. Mut mä sanoin ei pahalla. Niin se ei ollut sitten pahalla tarkoitettu. Eli et sä voi loukkaantua, kun mä sanon, että ei pahalla. Okei, rauhoitu. Voi vittu. Mun netti ei toimi. Anteeksi neitiseni. Sanoitko juuri kirosanan? Tuliko sinun ääni torvistasi kirosana? Huimasana. No, joo, vittu. Kuinka sinä kehtaat? Tuo ei ole hyvin naisellista. Se on hyvin epäkunnioittavaa. Se voi loukata ihmisiä. Olet niin ignorantti ja tyhmä. Sinun pitäisi lukea enemmän oikeita kirjoja. Olen pettynyt. Älä enää ikinä kiroile. Sun ääni on ihana. Sun ääni on koalas. Sulla on kiva ääni. Sun ääni on niin söpö. Mikä on tämä tunne? Tämä tunne tällainen lämpö sydämessä. Tuntuu, että mut on hyväksytty joukkoon. Tuntuu hyvältä.